Tultiin Mimin kanssa pikku iltalentopisto tekemään tässä. Yksi kyyhky tuli tuossa, ei kerennyt edes kameraa virittelemään. Siellä Mimmillä, hieno, missä sulla se lintu on? Siellä, hienosti, nätisti, sillä annahan tänne, noin. Hyvin löytyi kyllä tuolta yksinään, kun menin vaan, että menen vaan hakemaan. Pistetään tuohon se. Siihen ottamaan, elää koske enää siihen. Joo, menettiin, että ruvetaan Mimmin kanssa risuurillissa vielä laittamaan pihvit paistamaan, että ne jäi aloituspäivältä paistamata, niin ruvetaan lätkimään tuohon, mitä tämä porsaan pihviä on meillä pippuria ja suolaa mukana, että niin katsotaan tässä pari tuntia istuttaa, että niin pari tuntia, että mitä täällä tapahtuu, että niin, mutta oli hyvä. Mimmi pääsi heti yksinä ehtimään tuolta kaukkaa kyyhkyn. Niin. Mimmille pitää kuulemma olla pihvi mediumina ja sitten ilman pippuria kuulematta. Niin pistetään paistumaan tänne. Niin. Sillä lailla tulee savuaroomiakin kyllä itseksi jään tuosta rillistä kyllä. Että niin. On hyvä kokaat. Minä nyt on ahneena, niin mulle tulee pari pihviä ja Mimmi pärjää yhdellä pihvillä ja leivellä tänne. Tämmöstä. Tuohan kun mennään ottaa kiinni tuonne. Vähän tullut sieltä. Joo, mulle on tässä pari pihviä ja Mimmille on yksi mediumi. Niin. Tää on vasta näköjään savuaromiakin tuossa, mutta ei me laiteta sitä. Tästä tulee Mimmille ruokakuppi sitten kanssa tänne. Sillä lailla rupeaa täällä Mimmin pihvi vaan, pitäisikö minun syödä tuotusta. Katsotaan nyt, miten tämä menee. Joo, tulee pihviä. Hyvin paistuu kyllä tänne. Kyllähän se ruoka maistuu täällä kartanolla aina. Niin, oho, kartanolla maistuu kyllä paljon paremmalle, mitä sillä sisällä. Tänne. Meillä on juustovoileipääkin tuossa, niin laitetaan niitä paistumaan sitä. Täällä ruppesi ensimmäinen pihvi olemaan ukolla jo valmista, niin tuo ei ole vielä, mutta käännellähän tuossa vaan. Tästä kirkas näistähän sieltä tirahtaa läpiite tuolta, että niin Mimmille ei pitänyt suolaa olla, että niin minä laitan suolaa ja sitten on musta pippuria. Musta pippuriakin kanssa tästä, että niin saapa nähdä miten paljon sitä tirskahtaa, kun on tämmöinen isot reijät, että niin. Mutta eipä se mitään haittaa. Tuolla lailla ja pistetään tuonne toisellekin pihville, että tuolla lailla. Vesi rupeaa valumaan kielellä tästä. No, tuo minä kun heitän ruisleivän päälle nuo pihvit, niin on hyvä tälleen. Joo, pyöritettämistä tuokin vielä tuolta ympäri. Ei muuta kuin tuonne vaan. Suollahan saapi lihassa ja kalassa olla kyllä melko hyvin. Ainakin omasta mielestä, että täällä me kokkala Mimmin kanssa. Pyöräytetään tuokin tuosta ympäri. Niin. Tuolla lailla. Ei muuta kuin suolla vaan. Siinä olisi ollut joku savu PPQ-kastikekin tuossa mukana noissa pihveissä, mutta en minä niitä. Mä laitan omat hyvät maustet nämä. Tällä lailla. Joo, tuo ensimmäinen oli jo valmis täällä, että niin tämä kun pätkätetään tuohon leivän päälle tuohon noin ja pistetään tuonne vielä rapsakoitumaan tuon leivän. Mikä sinä lehti? Sudenkorento. Hyvä, ettei haulikko jo vetäisyt esille. Kyllä tässä on maistettava jo ensimmäistä leipää, että on. Pakko puraista kyllä. Tuota toista tuossa ootan vielä, että valmistuu tänne. Koepala. Voi että. Kyllähän tuo musta pippuri ja suola niin on hyvä. Mimmille on täällä tämä sinun pihvi, tämä jätetään mediumiksi täällä. Ei kohta se sinun pihvikin olemaan valmistunut. Joo, tuot sauille vähän aikaa tuossa, ei liian kuivaksi paistaa näitä, että niin ensimmäinen pihvi meni kyllä
eikä tuota kerennyt edes maistaa kunnolla, vaan oli kyllä hyvä. Täältä seuraava veitte tuohon leivän päälle. Niin on se tämä luonnos ja kokkava, niin tämä on kyllä mukavaa homma, että niin ruoka maistuu niin hyvälle täällä luonnonhelemassa, että niin laitettiin leipiäkin tuohon vielä. Niin ruvetaan nostelemaan millekin kohta eväästi. No saa tässä tuosta yhden. Tuo ei ole vielä lämmennyt, niin syötkö se? Noin. No hyvät evät. Piti lisätä tuota musta pippuria vielä tuohon. On niin suun myötästä kyllä tämä. Voi mehut valluu tuolta. Voi että Mimmi, kun pääsi tuota omaa pihviäsi kuule syömään. Ruppee Mimminkin pihvi olemaan jäätynyt, niin syöhän siitä sillä lailla. No, syö vaan sitä ihan rauhassa. Aina kun sillä lailla. Kyllä maistuu Mimmillekin. Kyllä maistuu Mimmille sillä lailla. Hyvää possun pihviä. Hyvää pihviä oli. Voi että. No. Se oli siinä. Nyt me ruvetaan. Tai emme kauas mennä. Taitan pysyä tässä teltan luona vaan ja katsella, että tuleeko niitä lintuja tänne. Joo, meillä täällä teltassa on vähän kylmälaukut vielä. Tai toinen kylmälaukku. Täällä on kyllä hyvä säilyttää. Ei ole kärpäsiä eikä mitään. Että laitetaan Mimmillekin juotavaa. Että sillalla kylmäkalet on sen verran sulanut, että pääsee Mimmi sitä juomaan sillä lailla. On tällä näköjään isänäkin lipeeksinyt joskus jotakin. Ai enkä kerennyt kameraa saa päälle tuossa. Tunnelma tuli jo vielä hieron, niin jo yllätti yksi kyyhky. Tulehän tänne. Siellä. Tuo tänne. Tuo. Pikkusen höyhentä. Tuohan vaan tänne. Sillä lailla. Tuli toinen kyyhky. Joo, kiitos. No, siinä on meidän toinen kyyhky tälle iltalennolle, että ne pääsivät yllättämään, kun mä vielä tuossa rilliä poltan puhtaaksi. Että ne. No, siellä oli Mimmille. Nyt tuli yksi kyyhky tuossa. Katsotaan, tuleeko se tuosta hollilta. Katsotaan, jos se kierrytäisi tuolta vielä, että olisin tuohon voinut tupaasta 50 metriä matkaa tänne. Katsotaan minne se meni tuossa, se viuhtaa. Katsotaan, jos se tulisi tuosta vielä. Kyllähän tuo näyttäisi, että tulee paremmalle Ollille, mitä äsken. Tänne. Sinne se reuhahti. Katsotaan, löyttääkö se reuhahti sitä sen verran, että ne annetta tytön ehti, että ne saattaa mennä kauaskin tuonne haavakkona, mutta ne pitää ne nuohota poistua. Joo, minä otan sieltä se tulee linnun kanssa, että ne sieltä se löytyy. Mä otan aina linnut pois kohdalta sitten tuonne, kun se löytää, että jos sattuu tai tulee uusia tilanteita tuossa matkalla, niin kun ollaan tuonne passipuskaan menossa, niin että minä kerään talteen, että se ei tiputa matkalla, sitten saapi ehtiä uudestaan näitä lintuja aina tänne. Tässähän näkyy tuo vanha kyyhky. Silloin tuolla tuo valakone. Tuommoinen valakone näkyy kyllä vanhalla linnulla tänne. Se on tämän illan kolmas kyyhky tänne. Sen verran sattui siihen, että ne tuonne mehtää sitten lenti, että mutta sieltä se Mimmi vaan kaivoi sen tänne. Nyt tulisi kyyhkiä tuossa, mutta katsotaan menneen vähän etäältä tuosta tänne. Pyyhkäsivät vähän likempää tuosta. No tippu äsken yksi siitä. Siellä. Voi, tuohan tänne. No, kyllä se ilman koira olisi melko mahdotonta tämä homma kyllä tänne hienosti Mimmi löysi. No niin, annahan tuohon. No niin, irti. Sillä on. Siinä on taas yksi kyyhky, mä enää tiihti sitä. Ei, sitä saa kovasti. No, katsotaan vielä vähän aikaa tällä passissa, että niin lentäkentä niin lämmintä on Mimmillä. Niin.